Okei, eli tää on mielenterveyden käsi. Ja tää käsi kuvastaa periaatteessa meidän toimintakykyä ja meidän mielenterveyttä, jolloin se on niinku täydessä terässä ja menee niinku hyvin ja kaikki asiat on tasapainossa. Eli tää koostuu näistä sormista, mitkä on eri osa-alueita. Ensimmäinen on peukku eli uni ja lepo. Ja se tarkoittaa sitä, että meidän pitäisi miettiä muutakin kuin se, että nukutaanko me niinku nyt 8 tuntia vai ei. Kaikki mitä siihen uneen liittyy, että ollaanko me nähty painajaisia vai hyviä unia ja missä me ollaan nukuttu ja ollaanko me nukuttu hyvin ja kenen vierestä tai kenen kanssa ja kaikki uneen liittyvät ja muutenkin myös lepoon liittyvät asiat. Sitten etusormi on ravinto ja ruokailu. Eli ei taas pelkästään se, että no ootko nyt syönyt puoli kiloa kasviksia päivässä, vaan se, että missä sä oot syönyt, kenen kanssa, söit sä rauhassa, söit sä vain pikaisesti jonkun yhden hoidarin matkalla bussipysäkille vai oliko se semmoinen rauhallinen ja mukava ruokahetki. Ja se, että sä oikeasti nautit siitä ja niin koet, että se on sulle hyväksi sen ravintoa, eikä pelkästään silleen, että se on semmoinen pakollinen asia, mikä pitää hoitaa pois alta. No sitten keskisormi on ihmissuhteet ja tunteet. Eli kuinka paljon sä voit viettää aikaa sun ystävien kanssa ja onko sun hyvä olla niiden kanssa, pystyt sä rehellisesti kertoa, miltä susta tuntuu. Tai oot sä jollain muulla tavalla päässyt purkaa sun tunteita ja käsittelemään niitä. Ja tää on tosi laaja osa-alue ja sitä pystyy tosi monen eri tapaa ilmaisemaan omassa elämässä. Sitten nimetön on liikunta ja yhdessä liikkuminen. Eli jälleen ei ole kyse vaan siitä, että oot sä urheilu puoli tuntia päivässä vai et. Vaan se, että oot sä tehnyt jotain hyötyliikuntaa, oot tehnyt jotain liikuntaa, mistä tulee sulle hyvä olo. Pelkästään metsässä kävely voi olla ihan riittävää liikuntaa ja se etenkin myös samalla hoitaa meidän mielenterveyttä tosi paljon. Sitten viimeinen sormi on harrastukset ja luovuus. Eli oot sä tehnyt jotain, missä pääset ilmaisemaan ittees, onko sulla joku harrastus, mistä sä nautit tosi paljon ja onko sulla ylipäätään ollut aikaa tavallaan vapaa-ajalla tehdä jotain muutakin kuin esimerkiksi opiskella tai käydä töissä. Ja se on ihan mielettömän tärkeää meidän mielenterveyden kannalta. Sitten ne kämmeneen tulee jo tosiaan nämä arvot ja päivittäiset valinnat. Eli sit jos mä oon toiminut jotenkin mun omia arvoja vastaan, niin mä voisin tänne kirjoittaa, että miten mä parantaisin tätä ensi viikkoa. Että esimerkiksi mulle terveys. Terveys on yksi tosi tärkeä arvo mulle. Ja nyt jos mä oon viime aikoina vaikka jotenkin laiminlyönyt mun terveyttä, niin sit mä voin tänne alle tehdä tämmöisen lupauksen, että ensi viikolla se terveys tulee näkyä paremmin noissa mun arjen valinnoissa, että esimerkiksi en ostakaan sitä karkkipussia sieltä kaupasta, vaan menenkin kiltisti kotiin ja syön vaikka hedelmäsalaattia sen sijaan. Eli silloin kun on kaikki kunnossa, niin meillä on tavallaan hyvä vastustuskyky ja hyvä toimintakyky meidän mielenterveydessä. Ja silloin kun tulee mutkia matkaa ja jotain vähän haastavimpia aikoja, niin me selvitään niistä kunnialla ilman, että me täydellisesti romahdetaan. Tässä tämä mun mielenterveyden käsi nyt on. Ja se näyttää ihan hyvältä, ihan semitasapainoiselta. Eli mielenterveyden käden harjoituksen kautta voi miettiä, että miten siinä omassa arjessa ja elämässään sitä omaa mielenterveyttään hoitaa.